Moikka kaikki katselijat, me olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan 6. Super Mario Odyssey läpipelujaksoa. Viime kerralla me päästiin Lake Kingdom lävitte ja yllätys yllätys jatkettiin peliä eteenpäin ja me ollaan nyt saavuttu tänne Wooded Kingdomin paikkeille. Wooded Kingdomissa on jälleen kerran paljon Power Mooneja saatavilla ja mä onnistuin 2 niitä keräämäänkin tuossa jo aiemmin. Mulla siis aika useasti käy jaksojen kanssa, tiettikö sille, että mä rupean nauhoittamaan sitä. Nyt mä kerkisin jonkun tyyliin, olisinkohan mä jonkun 5 minuuttia nauhoittanut, josta mä totesin, että ei hittolainen tästä tule yhtään mitään tästä mun puheesta ja aloitin jakson alusta. Ensimmäinen Power Moon löytyy, kun hakataan näitä kiviä yhteen, se on tuosta helposti saatavilla. Ja toinen Power Moon on sitten tämmönen pirullinen jänis. Näitä jäniksiä on kanssa useammassa Kingdomissa, oikeasti näiden kiinni saaminen on aivan siis ihan niinku tuskallista. Tää jänis juoksee tulee ärsyttävästi ympyrää, ja jos siihen ei osu hatulla, niin se ei kyllä niinku, se ei jää kiinni sitten millään, niin sitä pitää tosiaan onnistua tulleen niinku juoksemaan sitä päin, mutta joo, nuo Power Moonit kerkäsin kerätä, mutta nyt lähdetään sitten sen pidemmittä puhetta tutkimaan, että mitä täällä Wooded Kingdomissa muuta on tarjolla. Tuolla on ainakin tuommoinen swingsi, mutta me voitais heti ekana käydä kaupassa. Ei sillä, että mulla ei kyllä ole näitä Kingdomin kolikoita tietenkään juuri ollenkaan. Ja itse asiassa tämäkin on myös semmonen Kingdom, että jälleen kerran, jos päästään puhumaan meidän lemppari Odyssey-aiheesta, eli speedrunaamisesta, niin mä oon kattonut tästäkin niin monta erilaista speedrunia, tai niin monta, tai kun siis speedruneissa voi tietenkin mennä vähän eri tavalla eri paikkoja, niin tähän Wooded Kingdominkin on olemassa niin monia kaikkia hienoja strategioita, että mä oon ihan hukassa siitä, että mikä on virallinen reitti, mutta eikö lähetä kuitenkin katsomaan. Saataisiko me joku kiva hattu hommattua, niin saadaanhan me Explorer Hat hommattua täältä. Mä en siis yleensä, kuten tosiaan sanottua, niin mä en oikein jaksa näitä kauppajuttuja sen enempää, mutta kerta näitä nyt on, niin kyllähän me voidaan käydä uusia hattuja ostamassa. Ja mä haluan käydä Odysseillä nyt vielä vaihtelemassa tuota Explorer hatin, joka me saatiin. Mutta joo, tosiaan nyt on viikon verran mun syyslomasta mennyt. Oon kerännyt olla tosiaan viikon verran koulussa ja oli kyllä oikeasti aika hektinen kouluviikko. Sen voisi tiivistää mun osalta 2 juttuun. Mä oon lukenut ihan pirun paljon ja mä oon kirjoittanut vielä sitäkin enemmän. Itse ootakapa hetkinen, mä pyörin tässä. Joo, mä näytän sen kirjan, jota mä oon lukenut. Se on mulla tuossa lattialla tosi hienosti niin kuin kirjoja kuuluukin. Säilyttää. Tässä on muuten siis, niin kuin jos oikeasti, jos olette yhtään kiinnostuneet historiasta ja hyvistä kertomuksista, niin tämmönen kirja kuin Valtteri Kuvelius ja kadonneen arkin metsästäjät. Tästä ei pitänyt tulla mikään Lare tekee kirjavinkkausta, mutta tuo on siis oikeasti semmonen kirja, että mikäli te olette kattoneet Indiana Jones ja kadonneen aarteen metsästäjät elokuvan, niin te tykkäätte tuosta kirjasta aivan varmasti. Tuo on, ei ole edes kovin pitkä, se on joku suunnilleen, mitähän tuo olisi, pikkusen päälle 300 sivua epilogeineen, mutta tosi hyvä kirja. Mä luin sen kolmella kerralla yhtäaikaisesti. Mutta jo seuraava kysymys, mitä Bowser haluaa täältä Kingdomista? Mä muistelin, että Bowser on tullut hakemaan kukkia tänne. Kyllä, haha, olin oikeassa. Tämmönen ilmiselvä vastaus on, että joo, puutohan se tuli hakemaan, mutta ei, Bowser on tullut hakemaan kukkia tänne. Meillä on tosiaan tuonne Sky Gardenille itse asiassa ensimmäinen objektiivi päästä, ja siellä voi hyvin todennäköisesti ollakin kukkia. Ja joo, mä taisin viime jaksossa muistakin mainita, että Wooded Kingdomissa on aivan ihanaa tää musiikki. Niin tää on nyt tää on siis Steam Gardens on tän niinku Wooded Kingdom-alueen nimi, jossa me ollaan. Niin kuunnelkaapa ihan hetki aikaa, mä oon hiljaa ja annan teidän kuunnella tätä musiikkia. Siitä saitte pienen pätkän, ja se tietenkin pyörii koko ajan tuolla videon taustalla tuo musiikki, mutta siis Wooded Kingdomissa on vaan, tää on kyllä niinku, mun mielestä tää Steam Gardens on tän pelin ihan heittämällä paras kappale. Tässä on muutama laulettu kappale, joka on kyllä kans mun korvaan ollut aina tosi mukava, mutta mä sanon, että tää Steam Gardens on näistä ei-lauletuista kappaleista Odysseyn paras ihan helposti. Tää on vaan ihana. Mutta joo, tosiaan, nyt me saatiin taas uusi tämmönen kapturettava asia. Tää on tämmönen sipuli, jonka jalat pitenee. Tääkin on kans niinku tavallaan tosi yksinkertainen kapturettava objekti, mutta tää on silti ihan hitsin mukava asia. Tää tosiaan heilottaa ohjainta, niin täällä kasvaa ne jalat tosi pitkäksi, ja sitten pystyy Y-nappia painamaan pohjassa, niin kasvaa ne jalat silleen hiljattain. Mutta joo, tosiaan sanoinkin, että on myös tällä viikolla kirjoitellut, niin tosiaan mulla on kyllä ollut, kun tosiaan siis lukiossa olen, jos ette tienneet, mä oon siitäkin varmaan puhunut joka ikisessä jaksossa, niin oletan, että tiesitte. Mutta mä oon lukiossa ollessa nyt, siis mulla on tällä hetkellä äidinkielen kirjoitustaidon kertauskurssi, niin siis voi, että mä oon kyllä niinku, mä oon oikeasti kirjoittanut aivan liikaa tällä viikolla. Ja sitten siis sen lisäksi, että mulla on tosiaan nuo lukiohommat, joita mun pitää kirjoittaa, niin mä oon tosiaan tuonne Lapin kansaan
kirjoittanut useampaan kertaan niin kuin peliarvosteluita, ja sitten totta kai omien videoiden käsikirjoittamista on, niin tätä kirjoittamishommaa ihan riittää. Ja siis oikeasti mulla on kyllä tuo lukio-opiskelu ollut itsellä semmoista, että sen voisi niin kuin tiivistää siihen, että mä luen, ja sitten mä yleensä kirjoitan jotain siitä, mitä mä luen. Lukiossa on kuitenkin ollut tosi mukavaa opiskella, ei sillä. Mutta niin, mä taisin jossain kohin puhua, että mä haluaisin puhua tässä pelailussa jostain muusta kuin mun lukio-opinnoista, niin yritetään vähän puhua jostain muusta kuin mun lukio-opinnoista. Aina ja tosiaan tuo käpi voi jäädä jumiin tämmöstä, jos viskaa käpin tommosen niinku Piranha Plantin suuhun, niin se jää sinne, ja sitten meidän pitää käydä potkaisemassa tuota Piranha Plantia, niin se tosiaan ottaa kyniinsä ja palauttaa käpin meille. Tää on tämmönen iso Piranha Plantti, ja saatiinko me siitä jo? Me ei saatu triple moonia tästä, mutta me saatiin jo ensimmäinen tämmönen objekti. Ai, tää oli jo se Road to Sky Garden. Mä olisin muistanut, että se olisi ollut paljon korkeammalla se paikka, johon meidän piti mennä. No ei se mitään. Mutta hei, viimeksi on oli taas tullut monia mukavia kommentteja, niin eiköhän lueskella vähän, mitä te olitte tänne kirjoitelleet. Putte GL oli laittanut, että hyvä video. Se on kiva kuulla, jos tykkäätte. Sitten tuota, Tat M oli laittanut, että oi, seuraavaksi on meitsin lemppari Kingdomia. Tällähän meinasi totta kai tätä Wooded Kingdomia. Okei, sepä on kiva kuulla. Woodedi on mukava. Tää on tämmönen ihana laaja paikka, ja täälläkin on kanssa tämmösiä niinku pienempiä alueita, jotka yhdistyy kivasti isommaksi. Sanna oli laittanut, että löysin Monster Hunterissa voimakkaan monsterin nimeltään Tigrex. Mä en Monster Hunteria pelaa, niin en osaa tuohon kommentoida, mutta hyvä hyvä. Sitten Synix oli laittanut, että olipas hyvä video, ja mikä on sun lemppari vuoden aika? Tää on itse asiassa ihan kiva kysymys, koska siis yleensäkin ottaen mulla niinku siis... Ennen olisin sanonut, että kesä on mun lemppari vuoden aika, mutta nykyään mä väitän, että kesä on varmaan mun vähiten lemppari vuoden aika ihan vaan siitä syystä, että siis silloin on yleensä ihan peruste hyttysiä ja liian kuuma. Mä oon itse semmonen ihminen, joka viihtyy tosi paljon tuota niinku vilposemmassa kelissä, niin talvi tai syksy on mun ehdottomasti lemppari vuoden aika. Ja ehkä vielä erityisesti syksy, koska silloin on vaan kauniita ruskan värejä ja kaikkea muuta. Valokuvausta harrastavana, niin mun mielestä syksyisin saa parhaimpia valokuvia. Ja talvi on sitten totta kai muuta ihan mukava, mutta täällä Rovaniemellä saattaa välillä olla vaan niin kuin joku, sanotaan nyt, -30 astetta kylmää, niin koulun pyöräilevänä ihmisenä, niin se on pikkusen hankalaa niin kylmässä pyöräillä. Ei siksi, että mulle tulisi kylmä, vaan siksi, että hitto pyörä ei kulje -30 asteen pakkasessa kyllä yhtään mihinkään. No ei sille mitään maha. Näihin on jo tottunut rovaniemeläisenä, niin en mä jaksanut toisaalta valittaa. Oi, että mä tipahin tästä. Toivottavasti... Joo, koska siis tässä Wooded Kingdomissa on semmonen, että jos tippuu tietyssä kohdassa, niin sen sijaan, että sä kuolisit, niin sä tiput semmoiseen paikkaan kuin Deep Woods. Ja se Deep Woods on aivan hanurista se koko paikka. Siellä sua saattaa alkaa jahtaamaan dinosaurus, joka me nähtiin jo ekassa jaksossa, ja sitten sieltä pitää löytää pois. Toivottavasti me ei sinne Deep Woodsiin tipaheta kertaakaan. Mä yritän olla tunaroimatta niin pahasti, että jouduttais sinne. Koska jos mun ei ole pakko joutua sinne Deep Woodsiin, niin mä en sinne joudu. Ja nuo pinkit kolikot ei varmaan ole kovin vaikeita saada, mutta ne näyttää just niin hankalilta, että mä kuolen, jos mä yritän ottaa niitä, niin ehkä kuitenkin otetaan vaan tää tuota peruspähkinä tästä. Sieltä saatiin Power Moon. Nuo on tosiaan kaikkein nopeinta Crown Poundata rikki. Kannattaa muistaa se, jos Odysseyta pelailee. Mennään tästä tätä tuota Flower Pathia pitkin, ja sen jälkeen lueskellaan vähän lisää kommentteja jälleen kerran. Tästä ei pitäisi olla kovin vaikea long jumpata tuonne, niin tehdäänpä tämmönen hieno hyppy. Katsotaan, nyt mä kuitenkin kuolen. No en kuollu. Tämän verran minäkin osaan näitä vaativia speedrunnauskikkoja, ei, mutta tuota, mitäs muuta tänne oli tullut? Eelis Heikkiniemi oli kysynyt, että aiotko ostaa ja pelata Pokemon Brilliant Diamondin tai Shining Pearlin? Joo, tosiaan, ne on näitä Pokemon Gen 4 remakeja. Mitähän ne Diamond ja Pearl, hän ne taitaa olla ne alkuperäiset Pokemon Gen 4 pelit. Ja tuota, se on itse asiassa semmonen Pokemon-generaatio, jota mä oon henkilökohtaisesti pelannut aika paljon. Mä oon pelannut Pokemon Platinumia useampaankin kertaan. En muista, että onko koskaan mennyt ihan läpi asti sitä koko tuota Pokemonia, mutta ei tuolla olisi ollut tuommoinen pähkinä. Aina siellä on ylimääräinen Power Moon, niin käydään ottamassa se. Nyt mun täytyy vaan pikkasen mennä takaisinpäin, mutta ei se mitään. Mutta joo, tuota siis, olen Pokemon Gen 4 aika paljon pelannut, ja siis noi Shining, mitkä ne olen kirjoitettu tähän, Brilliant Diamond ja Shining Pearl, voi että meitsin sönköttäminen ei tänään taas meinaa onnistua niin kuin tapaan kuuluu. Mutta joo, siis tuota, jos ja kun ne pelit nyt toki Nintendo-tuntien tulee sen 60 maksamaan, niin mun täytyy vähän harkita. Jos mulla on sillä hetkellä semmoinen rahatilanne, että pystyn jonkun ylimääräisen peli itselleni ostamaan, niin voisin kyllä ehdottomasti, koska siis ne on mukavia pelejä kertakaikkisesti. Gen 4 on tosi hauskoja Pokemoneja, ja muutenkin se on... Ne pelit ei ole ollut liian vaikeita,
koska mä oon nyt mä oon pelannut Pokemon, mikäs Emeraldiahan mä oon pelannut. Ei sekään nyt mikään ihan älyttömän vaikeaa, mutta se on kyllä semmoinen, että siinä saa jo pikkasen tehdä töitä, että ei ihan joka tappelussa ota turpaan. Mä oon siis jonkun verran tosiaan Pokemon-pelejä pelannut, mutta mä en suinkaan ole niissä kovin hyvä, ja se ärsyttää itseäni. Toki Pokemon-peleissäkin on se, että kun mä en itse pelaa niitä niin aktiivisesti, niin ei meinaa sen takia osata niitä. Sen verran mä tiedän, että mikä tyyppi toimii hyvin mitäkin tyyppiä vastaan, niin kuin vaikka, että joku vesi voittaa tuleen ja näin päin pois, mutta en ole kovin hyvä niissä peleissä muuten. Ja nyt päästään tappelemaan tätä hattupäistä Broodalia vastaan. Otetaan tämä Mr. Thompsonin kommentti tähän väliin vielä. Hän oli kirjoittanut, että pääsi Odysseyin läpi, ja tässä on Thompsonin mielestä monipuoliset boss fightit. Mä olin tuohon kommenttiin itse asiassa vastannutkin, että siis jos meinaa näitä ei-Broodal fighteja, niin joo, ne voi olla ihan monipuolisia, mutta nämä Broodal fightit, kuten mä oon useamman kerran tuonut esiin, niin ne on kyllä niinku, ne on vaan ihan älyttömän yksitoikkoisia ja tylsiä. Mutta siis ne niinku tavallaan joka maailman oma bossi, jota muuten sen leikkihirmissä ei kuitenkaan ollut, vaikka mä luulen, että olisi ollut. Niin ne maailman tavallaan niinku omat bossit, niin joo, se on totta, että ne on ihan semmosia, ne on niinku, niitä voi kuttua jopa ihan omaperäisiksikin. Ja tämä on kans semmonen kaveri, että tämän päälle täytyy hypätä heti, paitsi kun se tekee tuon sen ihme, tai paitsi silloin kun sillä on piikki tuossa sen hatussa, silloin sen päälle ei parane hypätä, mutta jos tuon päälle onnistuu hyppäämään niinku vaikka tässä välissä, en onnistunut, mutta jos olisin onnistunut, niin silloin tuo olisi loppunut tuo sen myrkkysuihku jo paljon aikaisemmin. Ja hyvä, en kuollut tähän bossiin. Mulla rupesi oikeasti tuossa vikassa veivissä pelottamatta, että jos mä menen tunaroimaan tähän Broodaliin, niin en mä ole niin huono pelaamaan oikeasti. En todellakaan ole niin huono pelaamaan tätä peliä, kun kuitenkin kertaalle läpi ja sitten mennyt. Mutta täältä saatiin triple moonin. Ja tosiaan Wooded Kingdom ei ollut tässä vielä kokonaan. Lähdetään katsomaan, mitä meille seuraavaksi avautuu. Flower Chiefs of Sky Garden. Tuo voisi suomentaa jotenkin taivastarhojen kukkakätyrit. No ei mikään kätyrit, kukkarosvot. Aina se on tuommoinen joku niinku englanninkielinen teksti, jonka pystyy kääntämään tosi typerästi, niin mä tykkään kääntää sen sillä tavalla. Suomen kieli on aivan ihana kieli. No ei kyllä oikeasti ole. Path to the Secret Flower Field. Tai okei, siis mitä yritin äsken tuosta suomen kielestä sanoa, niin siis se on tosi hauska kieli, mutta suomi osaa välillä olla ihan pirullisen hankala kieli. Aion tosiaan suomen kieltä lähteä yliopistoon opiskelemaankin, niin hyvähän tätä kieltä toki on osata. Mutta joo, hei, katsellaan tässä tässä alueella, joissa ollaan jo oltu, niin pikkasen ympäriinsä. Mä voitaisiin varpata vaikka enstöykseen takaisin tänne Iron Roadille, koska täällä on pari Power Moonia, jotka me voitaisiin käydä hakemassa. Mä saatan kyllä äsken, mä mietin, että pitäisikö meidän käydä tuolla käydäänkö tuolla, mikä se nyt on, Deepwoodsilla. Ei mennä oikein kuitenkaan sinne, mua ärsyttää se paikka niin paljon, mutta täällä on yksi tämmönen sala Power Moon. Joku sanoi, että ei tykkää Odysseen näistä uimakentistä. Mä saatiin lukea sen kommentin tuossa jo aiemmassa jaksossa. Tässä jaksossa se ei ollut, mutta Odysseessa on muutamia tosi hauskaa mun mielestä tommosia vesipaikkoja. Tuo nyt ei kyllä ollut millään tavalla kiva. Tää on semmonen salahuone, jossa mulla on mennyt hermot moneen kertaan. Ihan vaan siksi, koska tässä on niin pirun helppo kuolla. Mä en muista mikä näiden vihollisten nimi on, mutta tää on kans yksi niinku Mario-pelien ehdottomasti ärsyttävimmistä vihollistyypeistä, koska noihin ei kans niinku tyylin tähelliseksi tehoa yhtään mikään power-appi, että esimerkiksi tulikukka ei monissa Mario-peleissä tee noihin mitään damakea, se onkin pirullisen ärsyttävää. Jossain New Super Mario Brosseissa nuo voi jäädyttää ja sitä kautta crowdfoundaa. Jos joku muistaa mikä näiden vihollisten nimi on, niin pistäkää vaikka kommenttikenttään tulemaan sekin. Ja jälleen kerran laittakaa vaan lisää hyviä kommentteja tulemaan, lueskelen niitä sitten seuraavissa jaksoissa. Mä olisin varmaan jotenkin päässyt tuosta äsken, mutta ajattelin, että ei oteta riskiä. Ja jos muuten mietitte, että miksi mä en osaa pysyä paikoilla, niin kun mä kuvaan videoita, siitä... Nyt mä sitten missasin ton Power Moon, niin ei hyvänä aika. Mä enää vielä toisen kerran, mä haluan pikaisesti käydä hakemassa ton. Mutta niin joku on siis joskus kommentoinut, että miksi ihmeessä mä heilun tässä kamera edessä tälleen niin kuin mikäkin heinemies. Niin se johtuu ihan vaan siitä, että siis aina jos pelissä niin kuin tapahtuu jotain, Mario liikkuu tyyliin oikealle, niin mun on vaan pakko mennä perässä. Mä en tiedä mikä mulla on siinä, että mä en osaa pysyä paikoillani näiden videoiden aikana, mutta ei sillä nyt mitään väliä ole. Ja ennen kuin, mun ei olisi pitänyt tehdä capdivea tuohon, mutta niin ennen kuin mennään hakemaan nyt oikeasti se Power Moon, niin tosiaan jos on kerännyt jo tämän Power Moonin, mutta sitten kun se hakee uudestaan, niin se kuitenkin palauttaa sulle elämät täyteen, se on kiva ominaisuus sillä tavalla näissä salapaikoissa, koska se on yleensä se mahdollinen piilo Power Moon. Koska näissä salapaikoissa on tyyli aina siis silleen, että niissä on tää sekä virallinen Power Moon, että sitten tuo sala Power Moon.
se salapower moon, kun on keskellä, niin se on hyvä, että jos tän tosiaan joutuu pelaamaan pari kertaa läpi, niin sillä salapower moonilla saa kivasti palautettua HP sitten siinä välissä. Mutta nyt mennään tuonne putkeen, ei tällä kertaa missattu sitä toista power moonia. Ja oliko täällä vielä joku paikka, jossa siellä oli vain noita purplekoineja? Mutta joo, me ollaan päästy nyt ensimmäinen objektiivi täällä, tai kohta täällä Wooded Kingdomissa lävitti, niin musta tuntuu, että olisi hyvä lopetella tää jakso tähän paikkaan. Kiitoksia kovasti kaikille, että olitte seurannani tässä Mario Odyssey-jaksossa. Jos piditte videosta, niin muistakaa jättää taas peukkuja pystyyn videolle ja tuttuun tapaan tilatkaa kanava ja jakakaa kaverille, jos luulette, että hekin voisivat olla kiinnostuneita. Mutta tässä välissä eipä mulla enää muuta. Tulevaisuuden saakka, minä olin Lauri, me nähdään silloin ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!